Tervetuloa kaikille meidän kuntatalouden neljännesvuosiraportointi-webinaariin. Tänään käydään läpi näitä aiheita kello 13-15 välisenä aikana. Ja te osallistujat voitte esittää kysymyksiä videon oikealla puolella olevan chatti-ikkunan kautta. Ja meillä on täällä muun muassa Meri Ruuskanen Valtiokonttorista, joka kokoaa niitä kysymyksiä ja me vastataan sitten asiantuntijoiden kanssa näihin kysymyksiin tämän webinaarin aikana. Tässä webinaarissa aiheina on aika monta asiaa ja käydään tiiviisti näitä läpi. Ensin projektipäällikkö Valtiokonttorista Anne Melanen kertoo talousraportoinnin testauksen tilanteesta. Sitten siirrytään Aura-käsikirjaan ja kuntatalouteen liittyviin asetuksiin, joista kertoo meille Dennis Kalkin valtiovarainministeriöstä. Atte Virtanen tulee kertomaan summasäännöistä, sektoreista ja tietojen syöttö Exceleistä, että kuinka niitä Excel-lomakkeilla tietoja syötetään. Ja sitten päästäänkin tuonne kuntatalouden tietopalvelun puolelle ja sinne kuntatalouden tietopalvelun näkymiin. Hanna Ahola taas kertoo tarkastushavainnoista ja kommentoinnista siellä tietopalvelun puolella. Ja sitten tilastokeskuksesta vielä on puheenvuoro, jossa käsitellään sektoriluokituksia neljännesvuosiraporteissa. Ja ihan lopuksi sitten kerrotaan vielä syksyn tulevista tapahtumista. Tervetuloa. Ja nyt me päästään tänne Anne Melasen esitykseen seuraavaksi. Joo, eli tänään puhutaan tosiaan tästä neljännesvuosiraportoinnista. Ja jos mietitään, mitä ensi vuonna nyt sitten Valtiokonttorin suuntaan raportoidaan, niin kyllä tämä neljännesvuosiraportoinnin tärkeys on noussut ihan omaan arvoonsa. Ja ennen kaikkea se, että me saataisiin tuo raportointi kunnialla suoritettu, mutta sitten tietenkin, että tämä testaus tähän liittyen onnistuisi myöskin hyvin. Ensi vuonna raportoidaan 5 erillistä kokonaisuutta Valtiokonttoriin, ja näistä nyt sitten 3 on siellä meidän tietopalvelussa jo avattu testattavaksi. Täällä on tämä yksi TOLT-niminen, eli täällä tytäryhteisöt, osakkuusyhteisöt, liikelaitokset ja taseyksiköt ilmoittaa Valtiokonttorille näitä tunnuksiaan. Tämä vaikuttaa, että olisi vähän mitätön raportointikokonaisuus, mutta tämä kannattaa huomioida ja on sinällään tosi tärkeä niin testata kuin sitten ajallaan toimittaakin, koska tuolla sitten myöhemmin, kun liikelaitokset ja vesihuollon taseyksiköt alkaa raportoimaan näitä toteumiaan ihan vastaavasti tätä neljännesvuosiraportointia, niin tämä toltti täytyy olla toimitettu ennen sitä. Muuten nämä ei tule sitten nämä neljännesvuosiraportoinnit sisään tuonne meidän tietopalveluun. Eli toltti on siellä nyt testattavana. Samoin on talousarvio ja taloussuunnitelma. Sinänsä tuttu kokonaisuus, tänä vuonna jo niitä keräiltiin. Niiden osalta, jolla nyt sitten toimitustapa on tähän tämän vuoden toimitukseen verrattuna muuttunut, niin varmasti kannattaa vielä testailla kerralleen tuo talousarviosuunnitelmankin lähettäminen. Ja sitten toi neljännesvuosiraportointi on auki siellä. Nyt tällä hetkellä toivotaan siis lähinnä, että olisi järjestelmätoimittajat, IT-toimittajat olisi siellä kovasti testaamassa, mutta miksei sitten ihan kuntienkin edustajat voi testata jo tuota neljännesvuosiraportointia. Tänään kun katsoin, niin siellä oli 5 eri toimittajaa tuon neljännesvuosiraportoinnin kimpussa, ja muutamalta kunnalta oli tullut aineistoa, mutta se taisi olla talousarvio- ja suunnitelmapuolen aineistoa, että ei vielä KKNRn puolella sitten noita kuntia näkynyt. Ja tämä KKNRn testaus tulee kaikille kunnille ja kuntayhtymille pakolliseksi, ja se ajoittuu tuonne lokakuun ja ensi vuoden tammikuun välille. Katsotaan sitä kohta vähän tarkemmin, että mitä se pitää sisällään. Anteeksi Anne, sen verran keskeytän, että nyt sulla näkyy täällä julkisesti tämä esittäjänäkymä, jolloin on vähän pieniä ne diat, niin vaihdatko sittenkin siihen toiseen näkymään, niin saadaan isompi kuva. Mennään tällä nyt sitten. Mä otan tuosta tuon pois mahdollisimman pieneksi. Eikö me tällä päästä eteenpäin?
tällä päästään eteenpäin. Kiitos. Joo. Joo. Eli nämä kolme kokonaisuutta on tuolla testattavana ja nyt sitten ensi kuussa vielä sitten aukeaa tuo liikelaitoksen ja vesihuollon taseyksikön toteuman raportoinnin testaus, eli vastaava neljännesvuosi raportointi ja sitten tilinpäätösennusteen testausmahdollisuus. Jokaisella raportointikokonaisuudella on oma raportointiaikataulunsa ja tuonne Valtiokonttorin kotisivuille tulee tällainen aikajana. Ei saatu sitä tänään sinne vielä, huomiseksi on huomenna luvattu, että se ilmestyy sinne. Eli tähän on nyt kahden vuoden ajalle koottu sit kaikki nämä raportointikokonaisuudet ja miten ne ajoittuu tuohon aikajanalle. Ja tämä toimii sillä tavalla siellä kotisivuilla, että kun menee tuon sinisen palkin päälle, niin sieltä avautuu sitten lisää tietoa, josta selviää, että milloin tämä tietty raportointikokonaisuus avautuu raportoitavaksi ja sitten, että mihin asti se on auki. Ja otan vielä taaksepäin tuon edellisen näkymän. Eli tässä jos katsotaan nyt sitten, niin siellä näkyy, että tuota neljännesvuosiraportointia tulee 3 kertaa tämän vuoden puolelle, niin kuntien kuntayhtymien, kun siellä oli niitä liikelaitoksia taseyksikköjäkin, sitten sieltä löytyy tuo talousarvio- ja suunnitelmaraportointi tammikuulta, tilinpäätösennuste elokuulta. Ja sitten toltti on tuommoisena pitkänä vanana siellä, eli toltin raportointi on sitten auki siellä käytännössä koko ajan. Tehtiin tuossa ennen kesälomia suurimmille kunnille ja kuntayhtymille kohdistettu kysely, jossa pyrittiin selvittämään sitä, että onko mahdollista testata ensinnäkin niin kuin ihan aidolla aineistolla tätä neljännesvuosiraportointia ja milloin tämä olisi mahdollista. Ja 77% vastanneista sitten totesi, että joo, kyllä pystytään aidolla tämän vuoden aineistolla testaamaan, ja sitten päädyttiin, suurin osa päätyi siihen, että se olisi se Q3, eli tämän vuoden kolmannen neljänneksen aineisto, mitä voitaisiin käyttää. Tähän ei ole ihan yksioikoista, eli tämä ei ihan suoraan kerro sitä, että missä tilanteessa kukakin tai mikäkin kunta menee, ja meillä on nyt sitten valmisteilla ohjeistus tämän neljännesvuosiraportoinnin testaamiseen. Eli todellakin tämä testaus tapahtuu aidolla tämän vuoden talousaineistolla. Ja ensisijaisesti toivotaan, että käytetään kolmannen neljänneksen tietoja. Ja pääasiassa ensisijaisesti ne, jotka tälläkin hetkellä tänä vuonna raportoivat Tilastokeskukselle näitä neljänneksiä, niin heiltä kaivataan tuota Q3-aineistoa. Ja tietenkin, jos se on muilla mahdollista toimittaa, niin aina parempi. No sitten, jos ei pysty Q3 käyttämään, niin sitten toivotaan, että se testaus tapahtuisi mahdollisimman oikealla aineistolla. Eli mitä tämä mahdollisimman oikea aineisto tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että se olisi niin kuin euromääräisesti oikealla hehtaarilla se aineisto. Eli me tehdään näille taloustiedoille automaattisia tarkistuksia. Ja näissä tarkistuksissa verrataan teidän lähettämiä tietoja aiempaan aineistoon. Ja tämä aiempi aineisto on nyt sitten 2019 aineistoa. No mä näen nyt jo ihan tässä sieluni silmin, kun joku siellä miettii, että no ei me olla raportoitu 2019 Tilastokeskukselle neljännesvuosiaineistoa. No joo, kaikki ei ole raportoinut sitä, eli siellä on muodostettu 2019 tilinpäätösaineistosta ja sitten näistä neljänneksien aineistosta semmoinen eri laskentakaavoilla semmoinen pohja-aineisto, että saadaan vertailuluvut kaikille kunnille ja kuntayhtymille. Ja jos tässä nyt ei käytetä sitten mahdollisimman oikeaa aineistoa, niin siellä tapahtuu sillä tavalla, että kun te menette sinne tietopalveluun tarkistelemaan sitä teidän omaa lähettämää
aineistoa, niin siellä on havaintoja niin paljon, että nitropurkille voi olla tarve siinä vaiheessa. Eli jos te olette mahdollisimman oikein suuruisella aineistolla testaamassa, niin silloin se havaintojen määrä tietenkin jää pienemmäksi. Hanna tuossa myöhemmin kertoo, että mitä nämä tarkistukset on ja minkälaisia prosenttiosuuksia siellä käytetään, niin selviää vähän, että mitä siellä niin kuin nousee sitten esille. Ja nyt sitten, jos ette pysty käyttämään Q3:n aineistoa, niin sitten on toive, että tämä teidän tarkistus- tai testausmateriaali kohdistetaan joko Q1 tai Q2. Ja miksi näin? Sen takia, että tuo Q3:n aineisto on meille todella tärkeää sellaisenaan. Sen perusteella me arvioidaan aika pitkälti sitä aineiston laatua. Eli sitä verrataan ihan puhtaasti siihen, mitä Tilastokeskus kerää tänä vuonna teiltä noita aineistoja. Ja me perustetaan aika pitkälti omia prosesseja, tai testataan oikeastaan omia ensi vuoden prosesseja jo tässä tämän testikierroksen aikana. Ja siinä mielessä olisi tosi hyvä, että pidetään tuo Q3:n aineisto puhtaana ja sitten muut kohdistetaan muille kausille. Mutta tästäkin tulee tarkempaa ohjetta. Tämä hyväksytty testaus täytyy tosiaan tehdä tässä lokakuun ja tammikuun välillä ihan kaikkien kuntien ja kuntayhtymien osalta. Ja mitä nämä hyväksytyn testauksen kriteerit sitten on, niin niistä sitten selviää kanssa tässä ohjeessa tarkemmin. Sitten siellä varmaan herää kysymys siitä, että okei, meillä tehdään järjestelmään uudistuksia ja ei se ole valmis vielä tammikuussa. Että emme pystytä testaamaan silloin. No, tähän sanon ensinnäkin, että testaus tapahtuu lokakuun ja tammikuun välillä. Ja jos ei pysty sitä tulevaa menetelmää käyttämään, niin silloin täytyy ottaa tuo Excel-tiedonsyöttösovellus käyttöön ja sillä toimittaa tuo testiaineisto. Ja siinäkin mielessä kannattaa ehkä Exceliä vähän tutkailla, että se olisi teillä niin kuin semmoisena varajärjestelmänä jo ihan sitä tuotantoon menoakin silmällä pitäen. Eli jos huhtikuussa tulee sitten jotain ongelmia sen tuotantoaineiston kanssa, niin Excelillä pystytte ne tiedot sitten löytämään omista järjestelmistänne ja tuottamaan sen aineiston meille. Minkä takia mä tässä nyt hehkutan tätä Exceliä, niin johtuu pitkälti siitä, että meidän on pakko saada ensinnäkin se teidän testiaineisto, mutta sitten meidän on pakko saada se teidän oikea aineisto silloin ensi vuoden huhtikuussa. Eli nämä raportointiajankohdat, jotka oli tuohon aikaisempaan taulukkoon, mitä tuossa näytin, merkitty, niin ne ei jousta yhtään. Me ei voida myöntää yhtään lisää raportointiaikaa. Eli siihen päivään mennessä, mikä siellä on se raportointipäivä, niin siihen päivään mennessä se teidän aineisto täytyy olla tietopalvelussa ja vielä hyväksyttynä siellä sisällä. Niin jos siinä vaiheessa sit huomataan, että nyt on joku mennyt pieleen siellä järjestelmäuudistuksessa tai ei tule tiedot läpi tai jotain muuta, niin on vähän viimeinen hetki sitten lähteä korjaamaan näitä juttuja. Sitten tästä testauksesta, niin se tässä tosiaan pikkuhiljaa käynnistyy, niin meillä on tarkoitus tuonne Valtiokonttorin kotisivuille tuoda ihan semmoinen näkymä, missä näkyy sitten raportointikokonaisuus kerrallaan, että ketkä siellä ovat jo aineistoa toimittaneet ja ketkä sitten vastaavasti ovat hyväksytyn testausaineiston toimittanut, että sinne tulee myös semmoinen seuranta. Joo, mulla ei tähän liittyen ole muuta sanottavaa. Mä toivon, että laitatte tosiaan koko tämän seminaarin tai webinaarin aikana kysymyksiä tuonne kysymyspalstalle, jos on kysyttävää, niin saadaan homma hyvin maaliin sitten, kun sen aika on. Hyvä, kiitos Anne. Seuraavaksi onkin sitten Denisin vuoro astua lavalle, mutta sitä ennen sanoisin meidän esiintyjillä, että Meri on täällä nostanut yleisöltä tulleita
kysymyksiä tuonne kysymysosioon. Jos osaatte niihin vastata, niin voitte sinne jo kirjoittaa vastauksia. Ja jos ei, niin Meri sitten kysyy tässä ihan suullisesti, eikö vain? Meri, voit sanoa. Kyllä, voin ainakin tämän yhden tästä kysyä nyt ensin, että tuleeko TOLT raportoida vuosittain vai ensimmäisen kerran jälkeen vai muuttuessaan? Joo, kuuluuko mun ääni? Kuuluu varmaan. Kuuluu. Joo, eli TOLT, niin kuin mä sanoin tuossa äsken, niin TOLT on auki se raportointi siellä koko ajan. Eli kannattaa tavallaan ottaa niin kuin tavaksi, että esimerkiksi joulukuussa raportoi tulevan vuoden tiedot. Mutta jos siinä vuoden aikana sitten tulee muutoksia näihin liikelaitoksiin tai taseyksiköihin, niin sitten tietenkin ennen sitä raportointia sitten, niin se koko TOLT uudestaan ensin ja sitten vasta se raportointi. Ja vielä toinen kysymys, mihin ei ole tullut vielä kirjallista vastausta. Jos muitakin taseyksikköjä kuin vesihuolto, tehdäänkö niistä myös oma neljännesvuositilasto? Ei, eli se oli siis kunnan ja kuntayhtymän liikelaitokset ja tasehuollon vesiyksiköt, jotka raportoi neljännesvuosiraportointia, plus sitten kunnat ja kuntayhtymät tietysti erikseen. Kiitos. Hyvä. Ja nyt Dennis pääsee ääneen ja Dennisin materiaalikin taitaa näkyä kaikille ihan hienosti. Eli Dennis, ole hyvä. Jes, kiitoksia. Tosiaan, mä oon Dennis Galkin valtiovarainministeriöstä ja ollut tässä kuntatieto-ohjelmassa projektipäällikkönä viimeiset 2,5 vuotta. Mä luulen, että aika moni, jotka on vähänkään ollut tämän automatisoidun talousraportoinnin kanssa tekemisissä, on jo törmänneet tähän naamaan tässä vuosien saatossa. Mä pidän nyt tämmöisen lyhyen esityksen siitä, että meillä on Aura-käsikirja ja sitten tästä sääntelykehikosta tälle automatisoidulle talousraportoinnille. Toi otsikko on nyt tuommoisessa muodossa kuin Aura-käsikirja ja asetukset, mutta se nyt ehkä on enemmänkin asetukset ja Aura. Ja tämä johtuu siitä, että mites tämä ei suostu vaihtaa mun esitystä. No nyt. Eli automatisoidun talousraportoinnin ohjaus lähtee siitä, että meillä on säännöksiä kuntalaissa. Meillä on siellä sekä säännöksiä siitä, mitä tietoja kunnan tulee ylipäätänsä taloudesta tuottaa. Lisäksi on säännöksiä ulkoisesta raportoinnista. Ja keskeisimmät säännökset kuntalaissa on 112 pykälä tilinpäätöksestä ja sitten 121a pykälä nimenomaan tästä automatisoidusta talousraportoinnista, missä on velvollisuus raportoida nämä tänne Valtiokonttorin tietopalveluun. Näitä laintason säännöksiä on sitten tarkennettu asetuksilla. Laissa voidaan antaa asetuksen antovaltuuksia, eli ikään kuin siirtää oikeus tarkentaa sääntelyä sitten myöhemmälle ja alempiasteiselle sääntelylle, joko valtioneuvostolle tai tietylle ministeriölle. Tällä nyt sitten on haettu semmoista tietynlaista dynaamisuutta, että jos lainmuutos on hyvin hidasta, niin asetuksen muuttaminen on sitten hieman helpompaa, mutta silti puhutaan aika raskaasta byrokratiasta. Lopuksi meillä on vielä ohjeistuksia. Ja tämä on sitten tätä Aura-ohjetta, eli automatisoidun talousraportoinnin ohjeistusta. Koska asetuksen muuttaminenkin on niin hidasta ja raskasta, ja meillä pitää olla vielä se yksi tavallaan seuraava vaihe siihen tapaan ohjata raportointia ja sen sisältöä. Ja se on sitten tällä ohjekirjalla toteutettua. Tässä kuviossa nyt ylipäätänsä näkyy siitä, että mistä tämä sääntely ja ohjaus lähtee ja mihin se päättyy.
Kuntalain 112 pykälä antaa nyt valtioneuvostolle oikeuden antaa asetuksen tarkemmasta tilinpäätöksen sisällöstä. Tämä on toinen niitä niin kutsuttuja PASin asetuksia, eli meillä on Pasi Leppänen nämä valtioneuvoston asetukset esitellyt ja hänen kädenjälkeään niissä näkyy ja tässä tämän pykälän mukaan annetussa asetuksessa nimenomaan säädetään siitä, mitä kaikkia eri tietoa tulee toimittaa tilinpäätöksen yhteydessä. Kuntalaissa on tämä 121a-pykälä, mikä antaa valtioneuvostolle ja valtiovarainministeriölle oikeuden säätää tarkemmin siitä, mitä milloinkin kuuluu raportoida. Ja tämä tarkemmin sääntely tulee tapahtumaan tämmöisen yhteistyön pohjalta, eli on valtiovarainministeriössä tämmöinen kuin ylläpidon yhteistyöryhmä, jotkut ovat ehkä siitä jo kuulleet, missä eri viranomaiset ja ministeriöt yhdessä sopivat siitä, mitä tietoja kunnilta kerätään automatisoidusti tähän kuntien tietovarantoon tai valtiokonttorin kuntatalouden tietovarantoon. Ja tässä ryhmässä olisi ennen kaikkea tarkoitus yhteensovittaa usean eri viranomaisen tietotarpeita. Eli jos VM esimerkiksi tarvitsee tietoa A ja jokin toinen viranomainen tarvitsee melkein samaa tietoa, niin jotta sitä ei kerätä päällekkäin tai kahteen kertaan, niin yritetään keskenään sopia, missä muodossa se kerättäisiin niin, että se kelpaisi molemmille. Tämä lopullinen paketti sitten annetaan valtiovarainministeriön asetuksella, joka tarkkaan määrittelee sen, mistä tiedosta on kyse. Teille tämä asetus oikeastaan näyttäytyy XBRL-taksonomiana, eli just sitä, mitä tällä hetkellä teillä kunnissa ja järjestelmän toimittajat yrittävät ajaa sisään järjestelmiin. Eli on kolme asetusta tässä. Ensinnäkin on valtioneuvoston asetus kunnan taloutta koskevien tietojen toimittamisesta. Ja tämä on se asetus, mikä antaa ne määräpäivät, mihin mennessä pitää jotain toimittaa. Että Anne Melanen äsken sanoi, että nämä päivämäärät ei jousta yhtään. Ja tämä on osaksi myös se syy, miksi ne ei jousta. Ne ei ole mitään toiveita, milloin me haluaisimme saada jotain tietoa, vaan se on ihan juridisesti valtioneuvostoon antaa tämmöisen asetuksen, minkä mukaan on ne viimeiset päivät, milloin pitää olla valtionhallinnolla käytössä nämä tiedot, koska niitä tarvitaan sekä kotimaiseen käyttöön, että myös sitten kansainvälisesti. On valtioneuvoston asetus kunnan tilinpäätöksessä esitettävistä tiedoista. No, tämä on sitten taas semmoinen tosi pitkä asetus, missä on listattu kaikki sitä tietoa, mitä tilinpäätöksessä ja sen liitteissä pitää käydä ilmi. Nämä on myös niitä tietoja, mitkä sitten ilmenee teille niissä niin sanotuissa taulukkomalleissa. Teidän ei tarvitse mennä Finlexiin katsomaan, mitä pitää raportoida, vaan se näkyy huomattavasti helpommin lähestyttävästi valtiokonttorin jakamista taulukkomalleista. Lopuksi on valtiovarainministeriön asetus kunnan taloustietojen toimittamiseen sovellettavasta tietosisällöstä ja teknisistä kuvauksista tilikaudelle 2021. Tämä on se asetus, mikä päivittyy vuosittain. Tämä asetus jäädyttää tietyn version taksonomiasta,
se taksonomia ei voi muuttua taustalla, miten sattuu, vaan tämä asetus kertoo, että mikä juuri tietty versio taksonomiasta on se, mitä tullaan soveltaa tähän nimenomaiseen tilikauteen. Tässä tulee myös pakollisuustietokentät. Ne on siellä myös merkitty se tietokanta, missä ne kentät ovat listattu, niin sekin on asetuksella asetettu. Ja myös tämä tekninen kuvaus. Eli minkälainen on se taksonomia ja minkälainen on se raportti, mikä pitää raportoida. Tämän asetuksen vuoksi teillä ikään kuin ei ole oikeutta itse valita, miten te toimitatte tietoja valtionhallinnolle. Et joku tuolla kysyy sitä, että mitäs jos ei pysty toimittamaan, niin okei, meillä ei ole mitään sanktiointijärjestelmää tässä. Mutta se oikeastaan tarkoittaisi sitä, että kunta ei noudata lakia, sillä nämä asetukset on lain pohjalta annettu ja siksi niitä on noudatettava. Suomessa on lähdetty siitä, että julkishallinto noudattaa lakia, vaikka sen noudattamattomuutta ei sanktioitaiskaan. Nyt käytiin läpi laki, käytiin läpi asetukset ja siirrytään tähän Aura-käsikirjaan. Kuten mainitsin, että nämä asetusten ja lainanto on hyvin kankea, hidasta ja byrokraattista hommaa, niin meillä on myös tämä ohjeistus, mikä on se helpoiten lähestyttävä kokonaisuus siitä, missä sitten kerrotaan, kuinka te voitte toteuttaa raportointia, tai oikeastaan kuinka teidän pitää toteuttaa raportointia. Tämä Aura-käsikirja on koostettu vanhoista JHS-suosituksista, eli tarkoituksena ei ollut tuottaa ihan uutta ohjeistusta ja keksiä pyörää uudelleen, vaan samaan aikaan kun JHS-järjestelmä purettiin, niin sieltä otettiin kaikki tähän raportointiin liittyvä JHS:t, ja niistä sitten purettiin ohjetekstit yhtenäiseksi käsikirjaksi. Tavoitteena oli se, että tämä käsikirja on se, mistä jokainen raportoija löytää vastaukset kaikkiin sen kysymyksiin, joita syntyy liittyen automatisoituun talousraportointiin. Tämä käsikirja päivittyy jatkuvasti, eli kun teillekin tulee kysymyksiä liittyen raportointiin, joihin ei löydy vastausta Aurasta, niin me pyritään se sitten sinne lisäämään ja julkaisemaan uusi versio käsikirjasta. Eli jos te olette nyt ennen kesää vaikka tulostaneet Auran ja laittaneet sen kansin ja ajattelet, että teillä on nyt tämä valmis käsikirja tästä, mitä te aina käytätte, niin se vanhenee. Mä muistelisin, että uusin versio on julkaistu just ennen kesälomia, olisikohan 25. kesäkuuta, jos muistan oikein. Ja meillä on nyt itse asiassa just lähipäivinä varmaan tulee uusi versio Aurasta, missä on muutamia korjauksia ja tarkennuksia. Tämän sisällöstä päättää ylläpitoryhmä, josta mainitsin tässä aikaisemmin, jossa kuntalain 121a-pykälässä kerrotaan, että VM vastaa yhteistyön järjestämisestä, niin tämä julkisen hallinnon taloustietojen tietomääritysten ylläpiton yhteistyöryhmä on se, joka päättää, mitä Aura-käsikirjaan tulee, mitkä ohjeet sinne hyväksytään ja minkä muotoisina. Me ei kuitenkaan yksin keksitä sitä kaikkea sisältöä sinne, vaan se sisältö pitää tulla joltain muulta. Yleisesti se tulee joltain jäseneltä, joka esittelee sen ja antaa semmoisen valmiin esityksen, että tietty tekstipätkä tulisi sijoittaa Aura-käsikirjan tietylle sivulle. Sitten ryhmä tekee tämmöisen
kyllä ei tyylisen päätöksen. Mutta tarkoituksena ei ole rajoittaa tätä, että esityksiä tai ehdotuksia voisivat tehdä vain sen ryhmän jäsenet, vaan että myös sinä voit tehdä esityksen, kun laitat kysymyksen kuntadata@valtiokonttori.fi ja ilmoitat, että se kuuluu Aura-käsikirjaan tai että vaikka kysyt, että miksi tämä kohta on niin epäselvä, niin kyllä se sieltä valuu sitten tuonne ylläpitoryhmän käsiteltäväksi. Ja itse tänään aamulla sain myöskin mailiin tiedon, että Aura-käsikirjan ruotsinnos on valmis, niin se tulee varmasti ladattavaksi ehkä jo tällä viikolla, mutta luulisin viimeistään ensi viikolla. Sen verran huomasimme, että sen kaaviot ja kuvat ovat kuvamuodossa, jolloin niitä ei pystytty kääntämään automatisoidusti tai samalla siinä, niin me joudumme tekemään uudet kuvat sinne, jotta ne olisi vielä sekä suomeksi että ruotsiksi. Ja lyhyesti vielä tästä Auran rakenteesta. Ensinnäkin saat se ladattua tuosta linkistä, minkä tuohon laitoin. Eli kun tämä esitys jaetaan, niin tuosta linkistä pääset siihen. Me yritetään järjestää asia niin, että se olisi helposti löydettävissä aina tämä Aura-käsikirja. Se oli ennen kesälomia helposti löydettävissä Valtiokonttorin verkkosivuilta ohjeista ja määräyksistä, mutta nyt sinne on tullut niin paljon uutta tavaraa, että se Aura on hautautunut aika syvälle ja itse huomasin, että sen löytäminen alkoikin olla aika vaikeaa, että tähän tullaan kiinnittämään huomiota. Koska käsikirja päivittyy usein, niin siihen on selkeä riski, että sinä ikään kuin sekoittuu jo mikä on uutta ja mikä on vanhaa, niin käsikirjan alussa on muutoslogi. Se on heti tokalta sivulta alkaa ja se on ennen sisällysluetteloa. Ja muutoslogissa me sitten ollaan listattu kaikki muutokset, jotka me ollaan Auraan tehty. Mä luulen, että jotain yksittäisen tuplakonsonantin poistoa me ei siihen laitettaisi, mutta kyllä ollaan hyvin matalalla kynnyksellä merkitty kaikki muutokset siihen muutoslogiin, niin siitä näet aina, mikä on muuttunut suhteessa siihen edelliseen versioon, juuri vaikka jos sulla on se tulosteena ja itselläsi, niin voit muutoslogista katsoa, että onko syytä tulostaa sitä uudelleen, riittääkö, että laittaa tussilla korjaukset vai voitko olla peräti jopa välittämättä siitä. Sitten käsikirja jakaantuu kokonaisuuksiin luvuittain. Esimerkiksi tästä neljännesvuosiraportoinnista on kirjoitettu luvussa 7.2 ja sivulla 96-102. Se on siellä omalla kokonaisuutena. Kustannuslaskenta on puolestaan kokonainen luku 5 ja sitä on tuommoiset vajaa 30 sivua. Ja se perustuu paljon siihen kustannuslaskenta JHS:ään ja sitten sitä jopa itse asiassa on hieman päivitetty. Mä muistan, että me siitä käytiin muutamat kokoukset silloin Kuntaliiton kanssa. Tässä kiitoksia. Se oli minun tämmöinen lyhyt esitys siitä, miten automaattista talousraportointia on tarkoitus ohjata. Kiitos, Deni. Täällä on muutamia kysymyksiä tullut ja Meri varmaankin esittää niitä sitten sinulle. Kyllä. Lähdetään ensin siitä, että mitä tarkoittaa, että asetus annetaan vuosittain? Se on hyvä kysymys. Eli kun on tämä valtiovarainministeriön asetus, joka annetaan vuosittain ja siinä säädetään noista sovellettavista tietosisällöistä ja teknisistä kuvauksista. Koska taksonomiaan tulee aivan varmasti edes pieniä muutoksia vuosittain. Nyt me esimerkiksi ollaan huomattu, että meillä on
kaksi semmoista solua väritettynä pakollisesti raportoitavaksi, vaikka ne eivät ole pakollisia, eli tämmöinen näppäilyvirhe. Niin kun nämä otetaan pois sieltä, niin tuo nykyinen asetushan vanhenee. Siellähän on listattu kaikki pakolliset solut. Niin tämän takia me joudumme antamaan uuden asetuksen ensi vuonna koskien tilikautta 2022. Vastasinko kysymykseen? Kyllä, kiitos. Sitten tuli vielä täältä kysymys, että tuleeko tarkennettu TOT-ohjeistus sisältymään Auraan, vai onko TK:n lomake 41 erityisohjeet voimassa? Vai onko OPH esimerkiksi tekemässä jotain TOT-ohjeistusta? En ole kuullut tästä, mutta sinänsä tuo on kyllä hyvä ajatus, että se voisi sisältyä Auraan, ellei se ole jotain semmoista, mitä OPH tai TK haluat ikään kuin pitää itsellään. Että pitää nyt pitää mielessä, että se Aura on nimenomaan yhteistyössä laadittu ja siitä pitää olla yksimielisyys siinä ryhmässä, että on oikein. Eikä edes yksimielisyys, mutta sen ryhmän pitää olla sitä mieltä, että se on oikein. Sitten jos joku tämmöinen raportointikokonaisuus, kuten vaikka TOT, on hyvin vahvasti esimerkiksi OPH:n tietotarvetta, niin ne saattaa haluta pitää sen itsellään, sen ohjeistamisen siihen liittyen. Mutta asiasta voisi kyllä käydä keskustelua. Kiitoksia. Sä taisit vastata tuohon, että onko sanktioita, jos emme pysty toimittamaan tietoja ajoissa. Viittasit. Kyllä sanoin. Että, mutta mä vaikka henkilökohtaisesti soitan ja tai pistän kirjeen, missä kerron, miten syvästi pettynyt olen tähän kuntaan tällöin, jolloin moraalinen sanktiohan on varsin vahva. Kiitoksia. Muita kysymyksiä ei tainnut olla. No niin, seuraavaksi olisi vuorossa Atte Virtanen Valtiokonttorista. Laitatko Atte esitystä jakoon niin, ja myös omaa kameraa, kiitos. Nostetaan sinut tänne esiin. Eli Atte tulee kertomaan summasäännöistä, sektoreista ja tietojen syötöstä Excel-lomakkeilla. Tuon piiloon ja no niin. Näkyyhän se nyt sillä lailla koko näytöllä. Nyt näkyy. Joo, olen hyvä. Elikkä hei vaan, olen Atte Virtanen Valtiokonttorista ja niin kuin Eeva tuossa sanoi, niin ajattelin kertoa teille noista summasäännöistä, sitten tietojen syöttö Excelin käytöstä ja ihan vähän sen myös noista sektoreista, mutta Mervi kertoo niistä varmasti tuossa lopussa vähän tarkemmin, että mulla on hyvin pintapuolisesti niistä sektoreista tässä mun esityksessä. No ihan ensimmäiseksi, että ne Excel-syöttölomakkeet löytyy tuolta Valtiokonttorin sivustolta. Ja laitoin tuohon sen suoran linkin. Te ei nyt heti tarvitse sitä ladata, mutta sitten kun saat tämän materiaalin, niin viimeistään silloin. Ja ajattelin kertoa siitä, että ne oli aiemmin semmoisessa raportointipaketissa yhdessä niiden muun muassa niiden taulukkomallien kanssa, mutta tällä hetkellä ne on siellä Valtiokonttorin nettisivuilla ja ne voi ladata sieltä niin kuin yksi raportointikokonaisuus kerrallaan. Ja tämä on nyt siitä syystä tällä tavalla, koska me sitä mukaan, kun ne raportointikokonaisuudet aukeaa siellä tietopalvelussa tai testissä, niin sitä mukaan me laitetaan näitä lomakkeita myöskin sinne jakoon ja testaamme ennen kuin laitetaan jakoon ne, että ne myöskin toimii. Ja tällä hetkellä siellä on tämän LNS-vuosiraportoinnin lisäksi se TOLT, mistä puhuttiin jo aiemmin, eli se, missä raportoidaan liikelaitoksia ja tytäryhteisöjä muun muassa, ja sitten sen lisäksi on KOTAS, eli se talousarvioraportoinnin lomake. Ja niissä on tuommoiset siniset täpät, mistä sen saa sitten ladattua sen lomakkeen. No,
se ehkä tärkeämpi, että kuinka niitä sitten täytetään, niitä lomakkeita. Tässä on muutama semmoinen kohta, mitä ajattelin, että tähän on hyvä teille kertoa. Että mehän nyt ekana ensinnäkin toivotaan, että kenenkään ei tarvitsisi näitä käyttää, että nämä tulisi tiedot sieltä järjestelmistä, mutta kun se on fakta, että kaikilla ei sitä mahdollisuutta ole, niin näitä lomakkeen käyttö on sitten yksi vaihtoehto niille tietojen muodostamiselle. Ja nämä lomakkeethan on Excel-muodossa, mutta ne muuntaa sen raportoitavan sisällön siihen XBRL-muotoon. Eli käytännössä ne on semmoisia muuntimia vaan. Mutta hieman tästä ohjeistuksesta, eli toi aloitus välilehti, niin sieltä kannattaa varmasti aloittaa, mutta voi tietysti ihan missä järjestyksessä, mutta tämä mun esitys menee ainakin siitä. Y-tunnus, mikä on tässä raportoijan tunniste, tämä on helppo, kaikilla varmaan aika selkeä, että se on se kunnan tai kuntayhtymän Y-tunnus, minkä tietoja raportoidaan. Tämä yllä oleva raportointikokonaisuus, niin tämä tulee automaattisesti näille lomakkeille, sitä ei tarvitse täyttää. No sitten on tämä kansiokohta, niin se kannattaa huomioida siinä mielessä, että se on nyt se kansio, minnekä tämä Excel tallentaa ne tiedot XBRL-muodossa. Eli sieltä omalta levyasemalta kannattaa siihen valita joku semmoinen kansio, mihin haluaa, että se XBRL-tiedosto muodostuu. Ja sitten tuohon tietojen ajankohtaan tulisi syöttää se tietojen toimituspäivämäärä, eli sinne testiin kun viette sitä aineistoa tai sitten jo suoraan tuotantoon, niin se toimituspäivämäärä siihen. Noin kaksi alempaa, XBRL-luotu ja REST-palaute, niin niihin ei tarvitse eikä pidäkään syöttää mitään, että tuohon ylempään tulee sitten automaattisesti semmoinen teksti, kun se tiedosto on muodostettu sitten siihen XBRL-muotoon. Sitten tässä on tämmöinen pieni vinkki, että etenkin tässä KKNR:ssä, kun siellä on hirveän paljon niitä sektorierittelyitä, mitkä jää sitten tyhjäksi, eli ne on niin kuin armaalla vapaaehtoisia ne suurin osa niistä sektorierittelyistä, niin jotta tämä lomakkeen täyttöminen tai se näkymä olisi silleen vähän helpompi, niin ne kannattaa piilottaa ne turhat sarakkeet sieltä. Ja se onnistuu, kun joku niistä tuloslaskelman investointi tai sitten se tase välilehdiltä laittaa tuolta kuntavalikon alta piilota sarakkeet. Jokaiselle taulukalle täytyy tehdä tämä erikseen. Jos sitten haluaa piilotella niitä, ja sitten ne saa näkyviin tuosta vierestä sitten näytä kaikki, jos haluaa vielä palata. Mutta se on semmoinen vinkki siihen lomakkeen käyttöön. Joo, no sitten lisää vähän vinkkejä tähän ja huomioita tähän tietojen syöttämiseen. Että puhuin tuossa aikaisemmin, että siellä on niitä vapaaehtoisia soluja, joita ei tarvitse ilmoittaa, niin ne on tällä harmaalla pohjalla. Ja sitten pakolliset solut on tällaisella keltaisella pohjalla, eli niihin tulisi olla aina joku luku. Ja sitten vaikka nolla, jos siihen se jäisi muuten tyhjäksi, niin siihen täytyy sitten raportoida nolla. Eli siellä voi olla aika paljonkin nakuttamista niiden nollien kanssa, mutta tämä on se sääntö, millä näitä täytetään. Tässä tietysti tulee se etu siinä automaattisessa raportoinnissa, että ne voi koodata paremmin ne nollat sinne, kun itse syöttää. Sitten toinen, mistä vielä puhun kohta lisään, on näistä summista, että tänne lomakkeillehan ei tule minkäännäköisiä summia automaattisesti, eli tämä palkat ja palkkiot muun muassa erä, niin se on harmaalla, ja vaikka syötät tänne lukuja, niin se pysyy tyhjänä, mutta ei niin kuin estä tekemästä sinne summasääntöjä, omia summauksia. Se on mahdollista näillä lomakkeilla kuitenkin, ja suosittelen niitä tarvittaessa sinne tekemäänkin.
Ja puhun kohta lisää noista summasäännöistä, minkä takia ne on erittäin tärkeitä tämän, varsinkin tämän KKNR kanssa, mutta myös muiden kanssa. Sitten yksi merkittävä asia kanssa, että ei tarvitse syöttää sitä miinusmerkkiä eteen. Eli siellä on kulujen edessä, siellä on niin kuin laitettu niihin summasääntöihin se oletus etumerkki niin, että tänne lomakkeelle ei tarvitsisi laittaa miinusmerkkiä, ellei ole oikaisukirjauksia tai muita oikeustapauksia, että se jää muutenkin miinukselle. Mutta katsotaan niitä kohta vielä tarkemmin, niitä summauseriä. No, lupasin, että puhun hyvin vähän sektoreista ja tässä se oikeastaan on, että te näette sieltä, että siellä on niitä sektorierittelyitä hyvinkin paljon ja tässäkin ne on piilotettu osa niistä, niin siellä ei summaudu sektoriulottuvuudessa lainkaan, eli se vaakatasossa ei summaudu tiedot. Eli esimerkiksi tähän julkisyhteisöjen yhteensä, niin S13, niin tähän ei summaudu näiden alasektoreiden luvut tai sitten näiden sektoreiden summat ei summaudu tänne ulkoiset sarakkeelle. Tämä johtuu siitä, että ne, kuten näette, niin nämä ei ole kaikki pakollisina nämä sektorierittelyt, vaan niitä kerätään joistain eristä, niin se ei anna sitten luotettavaa tietoa niistä summauksista, mutta tämä pystysuunnassa olevat tili ja sitten noin investointien hyödyketyypit, niin se summaushierarkia siellä on. Eli pystysuunnassa summautuu, ei sektoreittain vaakasuunnassa. Tämä oli se oikeastaan, mitä sektoreista puhun. No sitten sain tämmöisen kirjaus tai raportointiohjeen, että on huomattu tuon ongelma näiden varastonmuutostilien käytössä tämän neljännesvuositilastoinnin osalta. Ja se liittyy siihen, että noita varastonmuutoksiin liittyvät tilit on linkitetty meillä vain noille liikelaitoksille, mutta myös kunnan ja kuntayhtymän pitäisi voida niitä käyttää. Eli täällä ei ole niitä varaston muutoksia tuolla aine-tarvikkeet-tavarat-erän alla. No sitten siihen on pohdittu tämä ratkaisu, että liikelaitoksen kirjaamon varastojen muutos merkitään toimintakuluja oikaisevana eränä tänne muu materiaali tilille aine-tavarat-tarvikkeet-ryhmän alle. Ja myöskin, jos kunnalla on varaston lisäysvähennystili käytössä, niin se myöskin raportoidaan täällä KKNR:ssä tänne muu materiaali alle. Ja tästä on tulossa auraan myöskin ohjeistus tässä samasta asiasta. Eli tämä koskettaa kaikkia muitakin kuin syöttölomakkeen käyttäjiä, eli ihan riippumatta siitä raportointitavasta. No palataan sitten takaisin tähän tietojen syöttämiseen, eli siellä on sitten se viimeinen välilehti, että tämä oli se aloitus, tuo oli muistaakseni tuloslaskelma ja tase ja investoinnit tai jotenkin näin, ja sitten siellä on lopuksi tämmöinen välilehti, minnekä pitää taas se Y-tunnus syöttää. Sitten siellä on tuo muu tunnus, mutta sitä ei tarvitse täyttää, se onkin harmaalla. Ja sitten sen lisäksi siellä on raportointijakson alkamispäivämäärä. Tähän voi laittaa tilikauden alun päivämäärä, eli ensimmäistä, ja sitten se tilastovuosi kaikille neljänneksille. Siihen voi ajatella, että se on kumulatiivista tietoa, joka aina niin kuin lisääntyy siihen alkuvuoden aineistoon, eli siihen voi raportoida. Näin jossain ohjeessa saattaa olla vielä, että se olisi, siihen voi laittaa myöskin tuon neljänneksen alkamispäivän, eli,
eli vaikka toisen neljänneksen alkamispäivä olisi sitten 1.4. että molemmat tavat käy tähän alkamispäivämäärään, mutta mä tätä ehdotan tätä 1.1., niin sitä ei tarvii sitten muokata niihin muihinkaan neljänneksiin. No sitten raportointijakson päättämispäivämäärä on sitten niille jokaiselle neljännekselle se luonnollisesti se neljänneksen viimeinen päivä. Ja täällä on viimeisimpänä, se on harmaalla tämä lisätietokenttä, mutta mä kyllä niin kuin rohkaisen siihen laittamaan kommentteja, jos vaan on teille aineistosta. Tuossa on nyt esimerkkinä kuntaliitos, mutta ei siinä välttämättä tarvitse olla niinkään isoja koko aineistoa, että se voi vaikuttaa vaikka muutamiin eriin siinä aineistossa, mutta semmoista hyödyllistä tietoa, mitä sitten kun niitä aineistoja tarkastellaan, niin se varmasti sitä tietojen käyttäjää helpottaa. No viimeisimpänä, vaan ei vähäisimpänä, niin sitten että kuinka ne tiedot saadaan sieltä Excel-lomakkeelta XBRL-muotoon, niin sekin tapahtuu tuon kuntavalikon alta. Sen voi tehdä ihan millä tahansa välilehdellä, niin sieltä sitten löytyy tämä kunta ja luo XBRL. Se, ennen kuin painatte tätä luo XBRL, niin pitää olla sitten määritelty siellä aloitusvälilehdellä, mihinkä sä siellä omalla levyasemalla tallennat sen XBRL-tiedoston. Että jos sitä ei ole määritelty, niin tämä ei tietenkään luo minnekään sitä XBRL-tiedostoa. Ja sitä niin kuin suosittelen semmoisille henkilöille tarkastelemaan niitä XBRL-tiedostoja, ketkä niin kuin suunnittelee tekevänsä sitä raportointia ihan automaattisesti XBRL-muodossa ja haluaa sieltä niin kuin mallitiedostoja luoda, niin nämä on erittäin hyviä välineitä niihin mallitiedostojen luomisiin. Nämä syöttöexcelit, että siellä ne on testattu toimivaksi siellä tietopalvelussa ja niitä voi hyvinkin käyttää. Ja sitten kun olette muodostanut sen XBRL-tiedoston, niin sinne kirjautumalla sisään sitten sinne testipalveluun tai sitten myöhemmin tuotantoon, niin sinne sitten vaan ladataan sieltä oikeasta kohtaan sitten se XBRL-tiedosto, mikä tämä Excel on tuottanut. Että Jukalla on tästä varmaan vähän lisää vielä tuossa omassa pikkusen, niin näkyy sitten sieltä näkökulmasta niitä tietoja. No, lupasin niistä summasäännöistä kertoa, että tämä on hyvin tärkeät ja nämä on vähän semmoisia, mitä ei ole muissa varmasti aiemmin oikein tarvinnut, mutta nyt nämä on hyvin tärkeitä kaikille oikeastaan. Ja parhaiten niitä summasääntöihin, että missä raportointikokonaisuudessa on mitä summasääntöjä, niin löytyy sieltä raportointikokonaisuudet kunnat Excelistä, joka taas puolestaan sijaitsee semmoisessa raportointipaketissa. Et siinä raportointipaketissa on vaikka mitä muutakin, mutta siellä on se yksi Excel, missä on listattuna ne tietokokonaisuudet ja sitten niihin liittyvät hierarkiat ja summasäännöt. En suosittele tuota välttämättä nyt lataamaan, koska siinä on aika paljon muutakin ja se saattaa kestää jonkun aikaa, mutta päädytte tuosta linkistä siis tällaiselle sivustolle ja tuossa on listattuna mitä muutakin siellä on. Eli siellä on niitä taulukkomalleja ja sitten niitä pakollisuustietokenttiä ja muuta. Sen saa ladattua tuosta noin ja siinä on aina linkki siihen uusimpaan raportointipakettiin. No se Excel, mistä äsken puhuin, niin sieltä löytyy nimenomaan ne koodistot, mitkä liittyy raportointikokonaisuuksiin. Ja tässä on kuvattu, mitä liittyy nyt tähän KKNR, eli tähän neljännesvuosiraportointiin. Ja tästä sanoisin, että ihan ehdottomasti kaikista tärkein tämä kuntien tililuettelon summa, hierarkia, ja siitä on lyhennetty toi MC10. Ja jos sitä siinä Excelissä klikkaa, niin se koodisto aukeaa oletusselaimeen. Katsotaan sitä kohta.
Tuon saman koodiston nyt, jos haluaa tai pystyy joku seuraamaan, niin löytyy tuolta koodisto.suomi.fi-sivustolta. Ja se sama lyhenne, mitä tuossa äsken oli, eli MC10 pitää kirjoittaa tuohon hakukenttään. Ja sitten muistaa täppä laittaa tuonne laajennuksiin, koska se on laajennus. Niin hakutuloksiin saadaan sitten laajennus, jota klikkaamalla sitten pääsee siihen samaan koodistoon. Ja tältä se koodisto nyt näyttää, sitten jos te pääsette sinne sivustolle, ei nyt tarvitse siis nyt sinne päästä, mutta kun pääsette, niin se on hyvin typistetty, että siinä näkyy kuin tuo tilikauden yli alijäämä ja sitten vastaavaa ja vastattavaa. Tämä johtuu siitä, että tämä sivusto summaa ne sit sinne ylimmälle tasolle automaattisesti tässä. Ja sitten jos haluaa porautua siihen koodistoon, niin pitää laittaa tuosta laajenna kaikki. Tai voi myös yksitellen, täällä näkyy nämä plussat sivulla, niin klikkailla näitä auki, niin se aukeaa myös vähemmin. Mutta sillä saa auki sen hierarkian. Tämän voi myös ladata tässä oikealla reunassa semmoinen lataa Exceliin, niin se koko koodiston saa myös sinne, mutta melkein paremmin näkyy se hierarkia tässä selaimen kautta mun mielestä. No tässä nyt on esimerkki niistä, mistä aiemmin puhuin, ne palkat ja palkkiot, että miten tämä käyttäytyy siinä summahierarkiassa. Että siinä on, kuten näitte äsken, niin siinä on ylimpänä oli siis se tilikauden ylijäämä, niin tässä nyt aina ajatellaan se etumerkki sen mukaan, että kuinka se vaikuttaa siihen hierarkiassa ylempänä olevaan. Eli toimintakulut vähentää tilikauden ylijäämää. Sen takia siinä on se miinusmerkki. Sitten henkilöstökulut puolestaan lisää toimintakuluja. Siinä on plusmerkki. Palkat ja palkkiot lisää henkilöstökuluja. Maksetut palkat lisää palkkoja ja palkkioita. Ja sitten täällä on poikkeuksena nämä myös nuo aktivoidut palkat ja palkkiot ja henkilöstökorvaukset. Ja niissä onkin jo valmiiksi etumerkkinä miinus, eli ne vähentää tuota summaa palkoista ja palkkioista. Eli tähän ei tarvitse laittaa etumerkkiä siellä KKNR-raportoidessa, koska siellä on jo valmiiksi se summasäännössä se miinus. Ja näitä tarkkailemalla näitä sääntöjä, niin voisit varmistua siitä omasta raportoinnista myöskin. Mutta kyllä se varmaan parhaiten testaamalla onnistuu. Näin. Tässä olisi tämä mun esitys tältä erää. Ja jos herää kysymyksiä, niin voi laittaa nytten tai sitten tuonne kuntadata@valtiokonttori.fi. Kiitos Atte. Mites Meri, onko Atelle tullut kysymyksiä? Nyt ei ole enää kysymyksiä Atelle. Pääsit helpolla. Entä haluatko Meri tässä vaiheessa nostaa muita kysymyksiä, mitä on saapunut tässä näin? Osaanhan siellä asiantuntijat koko ajan vastaakin. Itse asiassa mä katsoin, että aika hyvin on nyt vastattu näihin kysymyksiin. Siellä oli ruotsinkielisestä materiaalista ja tästä tekstityksestä oli kysymys. Haluaako Anne siihen sanoa jotakin? Onko Anne täällä linjoilla? Joo, olen. Mitä kysyttiin? Siis sitä oli kysytty, että käännetäänkö nämä materiaalit ruotsiksi ja tuleeko tähän tekstitystä tähän webinaariin? Varmaan aineistot ainakin käännetään ruotsiksi. Tuosta tekstityksestä en osaa sanoa sen enempää. Onko näitä aikaisemmin tekstitetty, että varmaankin. Jossain vaiheessa juteltiin, että järkevämpää on ehkä järjestää sitten ruotsinkielinen webinaari jossakin muodossa kuin tätä tekstittää, että se voi olla sen verran työläs juttu. Mutta palataan siihen aiheeseen. Nyt seuraavaksi meillä on vuorossa Valtiokonttorista Jukka Kujala, joka kertoo kuntatalouden tietopalvelun näkymistä. Jukka, mä sun videon nostan tänne ja sulta tulee varmaan sisältö sieltä kohtaa. Katsotaan. Hyvä.
Kiitos. Eli mun nimi on Jukka Kujala, toimin raportointiasiantuntijana täällä valtiokonttorissa kuntatalouden tietopalvelussa. Ja kerron teille nyt sitten kuntatalouden tietopalvelun näkymistä, miten sitä voi hyödyntää ennen kaikkea tässä raportointikokonaisuuden hyväksymisprosessissa. Käsittelen tässä ennen kaikkea tämän neljännesvuosiraportoinnin kannalta tärkeimpiä sisältöjä tästä tietopalvelusta muuten on sitten tulossa koulutusvideota, jossa sitten käsitellään yleisemmin tätä tietopalvelua. Mutta neljännesvuosiraportoinnin kannalta tärkeimmät välilehdet on noi laskelmat välilehti ja sitten sektoriraportti välilehti. Laskelmat on tärkeä välilehti ennen kaikkea sen hyväksymisen kannalta ja sitten myös kommenttien jättämisen kannalta ja niiden tarkastushavaintojen tarkastelemisen tutkimisen kannalta. Mutta sitten toi sektoriraporttivälilehti on pyritty tekemään niiden tietojen tarkastamisen ja tutkimisen kannalta sellaiseksi vähän selkeämmäksi, vaikka toki on sanottavaa, että tämän sektoriulottuvuutensa vuoksi niin näihin tietoihin tutustuminen tällaisena täydellisenä pakettina, jossa jokainen sektori on näkyvissä, niin hiukan se vaatii semmoista tutustumista ja selvittämistä, että mitä se taulukko pitää sisällään, mutta tämä mun esitys toimikoon siinä toivottavasti tällaisena avaavana asiana. Kuten Atte tuossa mainitsi, niin kuitenkin tässä kertaan vielä tämän aineiston latauksen eli sehän on tuolla aineiston lataus tekstin kohdalla, kun klikkaa siitä, niin avautuu tämmöinen aineiston latausnäkymä. Ja sitten valitse tiedosto-täppää klikkaamalla pääset omalta koneeltasi valitsemaan sen tiedoston, mikä on tarkoitus sitten tänne tietopalveluun lähettää. Ja sen pitäisi tunnistaa tämän tietopalvelun se tiedoston muoto kyllä, mutta se on hyvä tuossa tarkistaa, että tuo tiedostotyyppi siihen tulee täppä oikean tiedostotyypin kohdalle, eli olet sitten lähettämässä XBRL-tiedoston muodossa tai CSV-tiedoston muodossa sitä aineistoasi. Ja lopuksi sitten pystyy klikkaamaan tuota lähetä materiaali täppää ja sitten siinä kestää muutama minuutti, kun se järjestelmä käy sen tiedoston läpi ja siitä pitäisi tulla sitten sähköposti, että aineisto on hyväksyttävissä ja silloin tuolta hyväksyntää odottavat sivulta sitten pääsee tähän raporttiin ja jos nyt sitten lähdetään käymään tätä sektoriraporttivälilehteä läpi, niin ensinnäkin tästä täytyy tuolla vasemmalla ylhäällä on noin osakokonaisuudet, joista täytyy valita se osakokonaisuus, eli tuloslaskelma, tase tai investointierittely, jota haluaa tutkia. Muuten ne rivit on tuossa kaikki näkyvissä ja todennäköisesti sen aineiston tutkiminen olisi huomattavasti hankalampaa. Tässä mulla on nyt valittuna kunnan tuloslaskelma ja tässä nähdään sitten sen taulukon sisältöä, mikä tähän muodostuu. Eli tuohon tulee noi tilit tuonne riveille siihen järjestykseen, että siinä on toimintatuotot ja toimintakulut. Ja niin edelleen ihan tuloslaskelman kaavan mukaan. Ja sitten
olen tuossa merkinnyt tuon ulkoiset sarakkeen, joka nyt kuitenkin sisältää sen tärkeimmän tietosisällön, eli kun kaikilta tileiltä kerätään vähintään se ulkoiset tilin saldo, siihen kannattaa ainakin kiinnittää huomiota jo siitäkin syystä, että kun tuossa Aten esityksessä puhuttiin summasäännöistä ja Hanna kertoo sitten noista tarkastuksista, niin paljon nuo tarkastukset kohdistuu niiden summasääntöjen osalta tuohon ulkoiset sarakkeeseen. Tätä taulukkoa voi muokata myös että sillä tavalla, että suodattaa täältä vasemmalta niitä sektoreita, mitä haluaa tarkastella. Tänne tietopalveluun on rakennettu tämmöinen sektorihierarkia ja sitä pystyy sitten suodattamaan tosiaan näiden vasemmalla olevien suodattimien läpi. Esim. Tässä esimerkkinä olen valinnut ulkoiset niin kuin kaikki ulkoiset sektorit, jotka sitten muokkaa tätä taulukkoa niin, että siinä näkyy kaikki sen ulkoisen sektorin alla olevat hierarkiat. Sitten tässä olen vielä tarkentanut sitä, että olen ottanut tuolta nelos-NS-tasolta julkisyhteisöt, jolloin tässä taulukossa näkyy vain julkisyhteisöihin liittyvät sektorit, mitä tuossa näkyy. Esim. Ahvenan maakunnan hallitus, kunnat, kuntayhtymät ja niin edelleen. Ja semmoinen huomioitava asia, että tuossahan nyt saattaa osa riveistä jäädä tulostumatta, mikäli tähän julkisyhteisön sektorin alle ei jollekin tilille ole vaikkapa tehty mitään kirjauksia, niin se ei sitten tässä näy. Voi käydä myös näin, eli jos menee todella tarkalle tasolle ja valitsee sellaisen sektorin, missä ei mitään kirjauksia ole, niin tuloksena on tyhjä taulukko, mutta noiden kaikkien sektorisuodattimien tuossa oikeassa yläkulmassa on tuommoinen pyyhekumikuvake, jota painamalla saa peruttua tai tyhjennettyä sen sektorin valinnan, jolloin sitten tässä tapauksessa vaikkapa kaikki sektorit tulisivat näkyviin. Tässä vaan kuvakaappaukset noista muista osakokonaisuuksista. Tässä on taseen näkymä ja tässä on investointierittelyiden näkymä. Sinällään näkymä on hyvin samankaltainen, mitä tuossa tuloslaskelmassa ja noi toiminnallisuudet vaikkapa noiden sektoreiden suorituksen osalta on ihan vastaavat kuin tuossa tuloslaskelmassa. No sitten siirrytään tähän laskelmat välilehdelle. Siinä näkyy tämmöinen tyhjä taulukko oletuksena ja siksi tässä täytyy tehdä valintoja, eli tuosta osakokonaisuus suodattimesta tuolla vasemmalla ylhäällä pitää valita taas se haluttu osakokonaisuus, tässä tapauksessa tuloslaskelma, ja sitten pitää vielä valita tuo laskelma, eli tuo sektoriluokituksen hierarkia laajennus, niin silloin saa ne halutut tiedot näkyviin. Ja tässä on ihan sama tieto kuin tuossa sektoriraportissa, mutta vain vähän eri tavalla järjestettynä, tähän on rakennettu logiikka, että tämä käy riveittäin ja sarakkeittain kaikki solut läpi ja tuossa kun näkyy oikealla tuo sarakketunnus, niin ne on niitä kenttätunnuksia, mitä siinä vaikkapa siinä Excel-taulukossa on näkyvissä. Kun sitten käytännössä olette hyväksymässä tai haluaisitte hyväksyä sen aineiston, niin tarkistushavainnot ja
mahdolliset kommenttia vaativat rivit saa näkyviä esimerkiksi sillä tavalla, että järjestää tämän taulukon tuon havaintosarakkeen mukaan niin, että toi pieni musta nuoli tuossa osoittaa alaspäin, niin silloin ne havaintoa vaativat rivit tulee tuohon ylimmäksi. Tässä aineistossa nyt semmoisia rivejä ei ole, niin toi on tyhjä. Ja sitten vielä tuolla vasemmalla alhaalla on tuommoinen sektorivalinta, josta jos haluaa jotain tiettyä sektoria tarkastella, niin nekin tuolta saa. Sitten puhun vielä nopeasti yleiskommentista, mistä Attekin jo tuossa mainitsi, eli semmoisista kommenteista, jotka koskee vaikkapa useita rivejä tai useita asioita siinä aineistoissa, eikä ole järkevää vaikkapa kaikkiin laittaa samaa kommenttia tai muuten joku yleisempi kommentti, jonka haluatte meille laittaa, niin se onnistuu sillä Aten näyttämällä tavalla, eli syöttötaulukossa siellä viimeisellä välilehdellä on tuo lisätietojakohta, tai sitten jos lähettää tiedot CSV-tiedostossa, niin kenttätunnuksella 1909 saa lähetettyä tai saa lisättyä rivin yleiskommentille. Mutta se onnistuu myös muiden kommenttien tavoin myös täällä tietopalvelussa. Eli kun valitsee tuosta tuon rivin tai klikkaa tuota riviä, jossa on tuo 1909, niin silloin aukeaa tuonne alas noin kaksi kenttää ja sinne voi tuohon kommenttikenttään kirjoittaa sen yleiskommentin, mitä haluaa laittaa. Ja sitten vaan muistaa tallentaa tuolla sinisellä napilla sen tekstin, niin silloin se yleiskommentti tallentuu tänne. Minä kiitän esityksestä ja tuossa on mun yhteystiedot, saa olla yhteydessä ja tietysti se kuntadata@valtiokonttori.fi on myös se erinomainen väylä olla meihin kaikissa kysymyksissä yhteydessä. Kiitos. Kiitos Jukka. Oliko Meri juuri sanomassa jotain? Kyllä, meinaamme puhua ihan päällekkäin tässä. Mutta Jukalle oikeastaan vaan tuolta tuli kommentti, että sektorisarakkeet järjestyvät nimen mukaan aakkosissa, mutta syöttöpohjissa sektorikoodin mukaan. Voisiko yhtenäistää, helpottaisi tarkistamista? Itse ne saa kyllä siellä sektoriraportissa järjestettyä myös siihen samaan järjestykseen, eli siellä ihan oikealla on aivan oikean puolen maisen on se järjestyssarake, niin kun sen sarakkeen mukaan järjestää, niin niiden pitäisi ainakin tulla samaan järjestykseen kuin on siinä syöttölomakkeessa. Kiitos. Muuta ei ollut nyt tänne ilmestynyt. Kiitoksia Jukka. Sitten siirrytään seuraavaan esitykseen, eli Hanna Ahola Valtiokonttorista kertoo tarkastushavainnoista ja kommentoinnista siellä tietopalvelun puolella. Ja kun saadaan vielä täältä Hannan materiaalit esiin, niin pääset Hanna sitten kertomaan asiasi. Ole hyvä. Joo, eli olen Hanna Ahola ja työskentelen taloushallinnon asiantuntijana Valtiokonttorissa. Minulla on aiheena nämä tarkastushavainnot ja kommentointi tietopalvelussa. Tuonne kuntatalouden tietopalveluun on aktivoitu semmoisia automaattisia tarkastuksia, joista saattaa syntyä tarkastushavaintoja. Ja noiden automaattisten tarkastusten tarkoitus on saada kiinni semmoiset selvät virheet aineistossa ennen sen aineiston hyväksymistä. Ja ne tarkastushavainnot näkyy tuossa etusivulla. Siinä on tarkastushavaintojen määrä, niin siinä näkee, että minulla tässä on esimerkiksi nyt 3 virhettä ja 25 varoitusta ja yhteensä 28 erilaista tarkastushavaintoa. Se tarkastushavainto voi siis olla joko varoitus tai virhe.
Ja nämä kummankin niin kuin estää sen aineiston hyväksymisen, mutta vähän niin kuin eri lailla. Eli varoitus, niin se ei ole oikeastaan hyväksynnän estävä, mutta se vaatii kommentin. Ja sitten kun se kommentti on tallennettu, niin sen jälkeen sen aineiston pystyy hyväksymään. Mutta virhe on sitten taas hyväksynnän estävä. Ja se vaatii sen, että se virhe korjataan sinne lähdeaineistoon ja se aineisto lähetetään uudelleen tuonne kuntatalouden tietopalveluun. Me ollaan nyt aktivoitu 4 automaattista tarkastusta tuonne testipuolelle. Ne aktivoitu nyt maanantaina, että jos on maanantain jälkeen lähettänyt aineistoon, niin on saattanut nämä jo huomata siellä. Eli ensimmäinen automaattinen tarkastus on tuommoinen pakollisten kenttien tarkastus. Kuten tuossa aikaisemmin tuli ilmi, että noin kaikki keltaiset kentät on pakollisia, niin niissä pitää olla raportoitu joku arvo. Ja jos siinä ei ole mitään raportoitavaa, niin sitten siinä pitää olla 0. Jos sen jättää tyhjäksi, niin siitä tulee tarkastushavainto ja sitten sitä aineistoa ei pysty hyväksymään. Toisena tarkastuksena on semmoinen, että verrataan sitä lähetettyä aineistoa edellisen vuoden vastaavan aineiston samaan tunnuslukuun. Siellä on erilaiset muutosprosentit laitettu nyt osakokonaisuuskohtaisesti, eli tuloslaskelmassa se on nyt 20% ja taseessa 50%. Eli jos joku tuloslaskelma erä, niin se ero jää alle 20%, niin siitä ei synny mitään tarkastushavaintoa, mutta jos se eroaa vaikka 25%, niin silloin siitä tulee tarkastushavainto ja se pitää sitten kommentoida, että minkä takia siinä sitä eroa on. Ja tuossa aikaisemmin tulikin jo puhetta tuosta, että tässä testauksessa niin historiatietona käytetään vuoden 2019 tilinpäätöstietoja suhteutettuna siihen raportoitavaan neljännekseen. Kolmantena siellä on muutama automaattinen tarkastus tehty sinne aineiston sisään. Eli sen tunnusluvun pitää olla yhtä suuri kuin se saman aineiston toinen tunnusluku. Nyt siellä on aktivoitu oikeastaan vain kaksi automaattista tarkastusta. Eli taseen vastaavaa pitää olla yhtä suuri kuin taseen vastattavaa. Ja sitten siellä tuloslaskelma osakokonaisuudessa se tilikauden ylijäämä, niin sen pitää sitten taas täsmätä taseen puolella siihen tilikauden ylijäämä-alijäämä erään. Sitten neljäs tarkastus, joka on siellä, niin siellä tavallaan toi tietopalvelu laskee automaattisesti näitä summakenttiä yhteen. Eli tässä eli silloin sen tunnusluvun ilmoitettu ja laskettu arvo ei saa erota toisistaan ja se on niin kuin aktivoitu harmaisiin summakenttiin. Esimerkiksi toi toimintatuotot, se summakenttä, niin se on harmaana, sitä ei ole pakko raportoida, mutta jos sen raportoi, niin sen summan sitten pitää täsmätä siihen tietopalvelun laskemaan summaan. Ja jos ne ero, niin siitä tulee tarkastushavainto ja silloin se pitää korjata sinne lähdeaineistoon ja lähettää sitten se aineisto uudelleen tietopalveluun. Mä nyt esitän tässä vielä tämän viidennen automaattisen tarkastuksen. Tätä ei ole testaukseen nyt aktivoitu, mutta tämä tullaan aktivoimaan tuotantoon toiselle, kolmannelle ja neljännelle neljännekselle. Eli siinä tunnusluvun pitää olla suurempi tai yhtä suuri kuin se edellisen neljänneksen vastaava tunnusluku. Eli koska raportoidaan kumulatiivisena, niin oletushan on silloin, että se raportoidun neljänneksen tunnusluku on suurempi kuin se edellisen neljänneksen tunnusluku. Sitten tietenkin voi käydä niin, että toukokuussa vaikka huomataan, että helmikuulla on asiantuntijapalveluita kirjattu 120 000 euroa liikaa ja se korjataan sitten sinne toukokuulle, niin silloin se toisen neljänneksen raportoitava arvo voi olla pienempi kuin se ensimmäisen neljänneksen. Mutta tästä syntyy silloin tarkastushavainto ja se vaatii sitten kommentin, eli tavallaan sille riville pitää kirjoittaa, että minkä takia se on pienempi kuin se edellisen neljänneksen summa. Ja näiden kommenttien pitäisi olla mahdollisimman niin kuin informatiivisia, jotta sitten nämä tiedon hyödyntäjät saa siitä sen tarvittavan tiedon irti.
Minulla on tarkoitus tästä nyt demota toi, miten tämä kommentti lisätään tänne Kuntatalouden tietopalveluun. Eli mä oon nyt täällä systeemitestin puolella, tämä on tämä meidän oma testiympäristö. Ja oon tänne lähettänyt nyt muutaman testiaineiston. Mä tämän demoon tällä talousarvio- ja suunnitelmatiedolla, kun mun oli tähän helpompi saada noita tarkastushavaintoja aikaiseksi kuin tuohon neljännesvuosiraportointiin. Mutta siis tämä toimii kommentointi ihan samalla lailla kaikissa kokonaisuuksissa, mutta nyt tämä näkymä on tietenkin tämä talousarvio. Eli tässä vielä, nyt mä oon täällä etusivulla, niin tässä nyt näkyy vielä tämä tarkastushavaintojen määrä. Eli tästä mä näen, että mulla jotain virheitä täällä aineistossa on, jotka vaatii jotain toimia. Se kommentointi tapahtuu sitten täällä laskelmat välilehdellä. Eli tähän tulee nyt se raportointinäkyvä ja sitten täällä on havaintosarake ja jos tässä havaintosarakkeessa on huutomerkki, niin se tarkoittaa, että siinä on joku havainto. Ja sitten täällä on tämä hyväksynnän estävä sarake, niin näissä nyt näkyy E, eli tämä ei ole hyväksynnän estävä, mutta tämä vaatii kommentin, jotta mä pystyn tämän hyväksymään. Ja sen kommentin pystyy lisäämään niin, että menee tälle riville. Nyt mä vaikka lisään tähän tuet ja avustukset kohtaan kommentin. Ei ole väliä, missä kohtaa tätä riviä on, mutta valitsee hiirellä sen rivin, niin silloin tänne raportin alaosaan aukeaa tämmöinen havaintokenttä ja kommenttikenttä. Tässä havaintokentässä niin tässä niin kun tuodaan ilmi se, että minkä takia se tarkastushavainto on syntynyt. Eli tässä esimerkiksi tämä tuet ja avustukset on muuttunut yli 50% edelliseen vuoteen verrattuna ja arvo on yli 10 000. Eli meillä on tuolla nyt laitettu, että alle 10 000, että jos se ero on vaikka 50%, mutta se jää alle 10 000 euroa, niin sit sitä ei tarvitse kommentoida, mutta tämä pitää. Eli minulla arvo on nyt 261 000 ja edellisenä vuonna se oli 100 800. Tähän kommenttikenttään kirjoitan semmoisen kommentin, mitä mä kuvittelen, että tämä kuka käyttää tätä tai tarvitsee näitä tietoja, että saa sitä kaiken irti. Eli kirjoitetaan kommentti ja sitten se pitää muistaa tallentaa. Sitten kun tallentaa, niin tähän tulee tämmöinen ilmoitus, että se kommentti on tallennettu. Ja siitä sitten painetaan OK. Nyt mä menen takaisin tänne, missä mä olin. Eli tämä oli tämä tuet ja avustukset, mihinkä mä äsken lisätin kommentin, niin se kommentti tulee nyt tähän kommenttisarakkeelle näkyviin. Eli tässä nyt periaatteessa pitäisi käydä nämä kaikki rivit läpi, missä on tämä huutomerkki ja käydä kaikkiin kirjoittamassa kommentti, jonka jälkeen tämän aineiston voisit hyväksyä, jos tässä ei ole muita virheitä. Mutta mä nyt näytän vielä tästä etusivulta, eli mullahan oli täällä myös kolme tuommoista virhettä, että mitä sitten niiden kanssa. Eli samalla lailla tähän laskelmat välilehdelle. Niin nyt mä näen ne virheet, eli samalla lailla niin näen, että mulla on tässä rakennukset kohdassa, täällä on huutomerkki ja hyväksynnän estävä kohdassa on K. Eli se estää hyväksynnän, mutta tämähän nyt ei kerro mulle, että mikä siellä on se virhe. Mä en sitä tästä näe, mutta samalla lailla niin valitsee hiirellä tämän rivin, niin tänne alas tulee sitten tämä havainto näkyviin. Eli mulla on nyt ilmoitettu ja laskettu arvo tunnusulle rakennukset, niin ne eroaa yli 2000 euroa. Se mun ilmoittama arvo on 210 000 euroa ja se tietopalvelun laskema arvo on 200 000 euroa. Eli minulla on tässä ollut laskuvirhe tai näppäilyvirhe. Ja tämä on nyt semmoinen hyväksynnän estävä, että
Tähän voi kirjoittaa kommentti, mutta se ei nyt niin kuin auta tässä tapauksessa, vaan tämä on semmoinen virhe, että tämä pitää korjata sinne lähdeaineistoon ja sitten lähettää sitten se aineisto uudelleen Kuntatalouden tietopalveluun. Mulla ei ollut muuta, että jos teillä on nyt kysymyksiä tai sitten tulee jälkikäteen kysymyksiä, niin voi laittaa sähköpostia sinne kuntadata@valtiokonttori.fi. Ja sitten automaattisista tarkastuksista voi vielä sen verran sanoa, että me nyt niitä itsekin tässä nyt testataan. Eli jos te huomaatte, että siellä on joku ihan hölmö automaattinen tarkastus tai joku teidän mielestä virheellinen, niin laittakaa ihmeestä viestiä sinne kuntadata@valtiokonttori.fi, niin me kyllä reagoidaan sitten niihin. Kiitos. Kiitos Hanna. Tuolla tuli hyvä kysymys, että ovatko kommentit pelkästään Valtiokonttorille ja kunnalle näkyviä? Anne kerkesi vastata, mutta voit itsekin vastata siihen vielä. Kerro vaan, mitä Anne vastasi. Joo, eli kommentit näkyy tietopalvelussa oman kunnan henkilöille, jolla on sisäänpääsy tietopalveluun. Lisäksi kommentit julkaistaan avoimessa rajapinnassa, eli ovat julkisia. Eli sinne on hyvä tosiaan kirjoittaa tarpeeksi laaja vastaus, mutta muistaa se, että ne ovat julkisia myös ne kommentit. Muita kysymyksiä ei ollut tähän nyt. Mun puolesta kiitos. Kiitos Hanna esityksestä ja seuraavaksi meillä tulee Mervi Koponen Tilastokeskuksesta kertomaan sektoriluokituksista neljännesvuosiraportoinnissa. Laitatko, Mervi on siellä, odottaa jo pieni hetki, saadaan Mervin aineistoja ja kamerakuva tänne teille näkyviin. No niin, ole hyvä, Mervi. Kiitos, Eeva. Olen siis Mervi Koponen Tilastokeskuksessa ja toimin projektipäällikkönä. Ja mun lisäksi tässä webinaarissa on mukana Tilastokeskukselta myös Jens Melfsen. Ja tuossa webinaarin ohjelmassa taisi olla otsikko tosiaan sektoriluokitus neljännesvuosiraportoinnissa, mutta ohjeet koskee siis muitakin raportointeja. Ja tämä esityksessä kerrotaan yleistä ja sitten teiltä tulleita kysymyksiä on otettu mukaan. Kansantaloutta seurataan ja analysoidaan taloudelliselta käyttäytymiseltään samantyyppisiltä yksiköiltä eli sektoreilta. Niitä on esimerkiksi julkisyhteisöt, yritykset, kotitaloudet ja Tilastokeskus ylläpitää sektoriluokitusta. Se löytyy sekä Tilastokeskuksen sivuilta että koodistot.suomi.fi-palvelusta. Siinä on noin kaksi linkkiä. Ja toi kuvakaappaus on Tilastokeskuksen sivuilta tämä ylemmän linkin mukainen. Ja siinä on tarkoituksena havainnollistaa sektoriluokituksen hierarkisuutta, eli siinä julkisyhteisöiden alta löytyy paikallishallinto, ja paikallishallinto vielä jakaantuu 5-numerotasolle, missä on kunnat, kuntayhtymät, Ahvenanmaan maakunnan hallitus ja muut paikallishallinnon yksiköt. Nykyisessäkin Tilastokeskuksen tiedonkeruussa tiedot annetaan sektoreittain, mutta jatkossa taksonomiassa sektorierittely tulee tuloslaskelman ja taseen erissä sekä investoinneissa nykyistä useampaan paikkaan. Ja suuri osa erittelyistä koskee julkisyhteisöjen osuutta. Ja niitä tietoja tarvitaan sulautuksia varten. Ja vielä tästä vaadittavan sektorierittelyn tasosta, niin julkisyhteisöt tosiaan tarkemmalla tasolla, joko 4- tai 5-numerotasolla. Tässä esimerkkinä, että taseessa on S13 paikallishallintotaso ja sitten tuloslaskelmassa taas tarkempi taso. Eli siellä vaaditaan kunnat S13131.
Ja sitten muiden kuin julkisyhteisöiden osalta riittää 2-numerotaso. Ja siinä on esimerkkeinä yritykset S11, rahoitus- ja vakuutuslaitokset S12 ja kotitaloudet S14. Ja raportoiminen on aina mahdollista tarkemmalla tasolla kuin mitä vaaditaan. Ja oikeastaan viittaan tässä siihen Atte Virtasen esitykseen noista pakollisista kentistä ja siitä, että se sektoreittain ei summautunut vaakatasoon. Että nämä on huomioitava sitten kumminkin ne keltaisten kenttien tiedot. Sitten on kyselty, että muuttuuko raportoinnissa vaadittava sektorierittely vuosittain, niin itse sektoriluokitus muuttuu harvoin, viimeksi 2012. Et raportoinnissa vaadittava sektorierittelytaso voi muuttua useammin, mutta senkään ei ole tarkoitus muuttua joka vuosi. Yksittäisen yrityksen tai yhteisön luokitus voi sen sijaan muuttua koska tahansa. Toi koska tahansa tietysti tarkoittaa sitä, että yrityksen toiminta muuttuu, jolloin sen sijainti luokituksessa muuttuu. Ja näitä tietoja päivitetään kuukausittain. Sitten tuleeko sektoriluokan seurata mukana palveluluokan vyörytyksessä? Jos järjestelmässä on mahdollista kirjata suoraan oikealle palveluluokalle, niin se on tietysti paras vaihtoehto, mutta jos kyseessä on tukipalveluiden kautta kohdistettavat menot, voidaan ne raportoinnissa kohdentaa vyörytyksinä tai muina sisäisenä erinä, ja tällöin ulkoinen meno ja sektorierittelyt saavat jäädä alkuperäiselle tukipalveluiden palveluluokalle. Jos sen sijaan ulkoinen meno siirretään eri palveluluokille, niin silloin pitää myös sektoritiedon siirtyä samalla. Sitten mikä kuuluu mihinkin sektoriin? Tilastokeskus ylläpitää luokitusta Y-tunnuskohtaisesta sektoriluokasta. Ja tosiaan uusia ja muuttuneita tietoja päivitetään kuukausittain. Ja raportointia varten tarvitaan myös tai palvelussa pidetään myös lopettaneita yrityksiä. Ja lopetusraja on Y-tunnuksen lopettamispäivämäärä. Ja niitä on niin kuin parin edellisen vuoden ajalta mukana. Eli tällä hetkellä on tammikuusta 2017 tai sen jälkeen lopettaneet yritykset. Tämä luokitus, yritystiedon keruun luokituspalvelu löytyy tuosta osoitteesta, mikä on tuossa ylhäällä. Ja se vaatii kirjautumisen. Siinä on käyttäjätunnus ja salasana, mitä voi käyttää. Ja tiedot saa sieltä CSV-muodossa. Ne on suuren määrän vuoksi jaettu kolmeen tiedostoon. Meillä on tulossa tähän myös API-rajapinta, josta voi yhden tai useamman Y-tunnuksen tietoja hakea, ja se palauttaa samat tiedot, mitä näissä CSV:ssä on. Se ei vaadi kirjautumista, ja se on tällä hetkellä testiympäristössä julkaistuna rajatulle testaajajoukolle. Ja mikäli siinä ei tule mitään merkittävää ilmi, niin sisältö tulee olemaan vastaava kuin tuotannossa sitten. Osoite toki tulee sitten vaihtuu. Sen takia ei ole tässäkään sitä testiosoitetta vielä. Sitten on kysytty, että mitä tehdään niille yksiköille, joilla ei ole Y-tunnusta. Niin tilastokeskuksen palvelussa on tosiaan Y-tunnukselliset yksiköt. Ja Y-tunnuksettomien kohdentaminen oikeille sektoreille jää tiedonantajan ratkaistavaksi. Sitten palvelukanavan kautta on tullut muutamia kysymyksiä tieosuuskunnista ja yksityisteistä. Ja mikäli on käytössä Y-tunnuksen perusteella tapahtuva kohdistus sektoreille, niin sen mukaisesti, ja jos näillä tieosuuskunnalla tai yksityistiellä ei ole Y-tunnusta, niin sen voi laittaa tähän sektoriin S14 kotitaloudet.
Kiitoksia. Mulla ei ollut tässä esityksessä muuta. Ja vielä toi Valtiokonttorin palvelukanavan osoite tuossa, että myös sektoritietoon liittyvät kysymykset voi laittaa sinne. Sitä kautta ohjautuu Tilastokeskukselle. Kiitos Mervi. Mites Meri, onko tullut uusia kysymyksiä? Yksi uusi kysymys on täällä. Eli miten määritellään henkilösivukulujen sektorit, esimerkiksi työnantajan työttömyysvakuutusmaksut? Ne maksetaan työllisyysrahastolle, joten määräytyykö niiden sektoritieto työllisyysrahaston sektorin mukaan? Pitääkö samalla tavalla jaotella kaikki muutkin henkilösivukulut? Entä sotumaksut? Haluatko Jens vastata? Joo, voisin vastata, kuuluuko. Siis noita henkilöstökuluista ei tarvitse tehdä sektorierittelyitä, siinä on ainoastaan ulkoiset yhteensä. Eli selvästi tuota ongelmaa ei tarvitse ratkaista. Jos ne haluaa kirjata, silti kohdentaa sen sektorille, niin joo, kyllä ne menee sen mukaan, että kelle ne maksetaan. Nyt en osaa sanoa ihan, että mikä se sektori sitten on, mutta... No niin, kiitos. Haluatko laittaa Jens videon päälle? Joo, tai... No tässä on mun vastaus. Okei, no niin, nyt näyttää siniseltä ja sitten Mervi on siinä vieressä, mutta se ei haittaa mitään, kun vastaukset tulee noin hyvin. Sitten tuleekin pitkä kysymys, mikä on ennakkoon lähetetty tuonne kuntadata@valtiokonttori.fi. Kuntatalouden neljännesvuosiraportoinnissa raportoidaan tuloslaskelma, tase ja taseen investoinnit hyödykelajeittain, sisältäen valmiit ja keskeneräiset. Jos kunta on kirjannut poistot talousarviopoistojen mukaan kuukausittain ja kirjannut vuoden aikana tehdyt investoinnit taseeseen, esimerkiksi keskeneräisiin hankintoihin, mutta tehnyt todelliset siirrot pysyvien vastaavien muiden hyödyke-erien ja keskeneräisten hankintojen välillä vasta tilinpäätöstä varten, pitääkö käytäntöä ja käyttöomaisuuskirjanpitokäsittelyä muuttaa tai voidaanko neljännekset ilmoittaa arviotiedoilla? Investoinnit ovat kuitenkin arviokirjauksista huolimatta hyödyketyypeittäin neljänneksittäin raportoitavissa. Mä voin laittaa sen kysymyksen vielä tuohon chattiin. Ai, vastaanko mä tuohon kanssa? Kyllä, kiitos. Joo. Niin, keskeneräiset hankinnat kirjataan samalla tavalla hyödykelajeille. Ja jos ei ole tarkkaa tietoa kesken vuotta, niin sitten sen on pakko olla se arvio. Ja noita poistojen osuutta en ymmärtänyt tuossa kysymyksestä, mutta... No niin. Ja sitten oli vielä tämä yksi, eli konekeskus kuuluu palveluluokituksessa tukipalveluihin. Tällä kaupungilla koneet on hinnoiteltu ja laskutettu työtuntien mukaan asianomaiseen kohteeseen. Iso osa koneiden laskutuksesta kohdistuu investointeihin. Konekeskuksella menot ja tulot eivät mene tasan. Miten menetellään tällaisessa tapauksessa, kun tukipalveluissa pitäisi saada nollille? No tuohon sanoisin sen verran, että ihan nollille ei tarvitse mennä tukipalveluiden, että pitkäaikavälillähän ne menee, jos investointien kustannukset kohdistuu poistoina se tukipalveluille niin, ja se laskutetaan, niin se menee tietysti pitkällä aikavälillä tasan, mutta ei yhden vuoden aikana tarvitse mennä. Kiitoksia. Tässä oli mun kysymykset, mitä tähän asiaan on nyt tullut. Hyvä, kiitos Jens ja kiitos Mervi. Sitten me ollaankin aika loppupuolella tätä webinaaria ja katsotaan vielä tulevat tapahtumat ja pari muuta asiaa ja sitten päästään lopettelemaan tätä webinaaria. Näettekö nyt minun esitykseni? Kommentoiko joku sieltä? Näkyy. Hyvä.
laitetaan tällä lailla esiin. Eli meillä seuraavana on tulossa sitten jo ihan alle kahden viikon päästä webinaari 29.9. muistaakseni tiistaipäivä, niin kuntien ja kuntayhtymien sote-palveluluokista ja erittelemättömän luokan käytöstä. Ja tämä on suunnattu erityisesti sitten kuntayhtymille ja niille kunnille, jotka itse järjestävät sote-palveluita. Ja sitten meillä on tulossa lokakuun lopussa 29.10. vähän pidempi webinaari, jossa onkin paljon aiheita. Eli otsikolla automatisoitu talousraportointi pian osa kuntien arkea. Ja siellä meillä on muun muassa taloustietolain vaikutuksista, muutoksista taksonomiaan, aurakäsikirjaa, tililuetteloita, kustannuslaskentaa, sote-palveluluokista uudelleen, investoinneista ja esitellään muun muassa tutki kuntia palvelua ja vaikka ja mitä. Eli kannattaa sinne kanssa linjoille tulla. Nyt Denisillä kuuluu ääni ilmeisesti siellä. Oliko jotakin, jota haluat kommentoida? Oli varmaan vahingossa mikki päällä. Sitten vielä muistuttelen, että tuolla Valtiokonttorin sivuilla osoitteessa www.valtiokonttori.fi/kuntadata-ohjeet, niin sieltä löytyy kaikki ohjevideot, joita me ollaan tässä kesän aikana tehty erilaisista asioista, ja siellä on myös koulutuksiin linkkejä ja myöskin koulutustallenteet, esimerkiksi nämä webinaaritallenteet, niin me tullaan tallentamaan sinne materiaaleineen. Sitten päästään tässä näkyykin vähän, eli me ollaan ihan lyhyitä parin minuutin ohjevideoita tehty erilaisista asioista, mitkä voisi olla teille hyödyllisiä. Ja näitä kuvataan tässä syksyn aikana vielä lisää. Ja sitten vielä muistutuksena tämä määräykset ja ohjeet-sivusto, jossa kun valitsee tuonne rajausvaihtoehdoksi kunnan tuolta vasemmalta, niin saa näitä kysymyksiä ja vastauspareja, mitä te olette meille laittanut erilaisia kysymyksiä, niin niihin sitten vastauksia. Ja Denis Kalkin tuossa aikaisemmin viittasi tähän Aura-käsikirjan löydettävyyteen, niin samaten kun täppää tästä vaihtoehdoksi kunnan ja kirjoittaa vaikka sen Aura tähän hakukenttään, niin se löytyy sieltä heti. Tai että laittaa vaihtoehdoksi kunta ja sitten valitseekin tuosta dokumenttityypin, sitä ruksaa sinne ohje, niin se tulee sinne heti näkyviin myöskin. Että täällä on näitä kysymyksiä ja vastauksia sen verran paljon, että jos ei mitään valintaa tee, niin sitten vähän voi olla vaikea löytää, mutta tällä lailla hakukenttiä täyttämällä löytyy. Vielä muistutuksena, jos joku ei ole vielä tilannut kuntatalouden tiedotetta, niin sen saa tuolta meidän verkkosivuilta tilattua myöskin. Ja siellä me aina kerrotaan näistä tulevista webinaareista ja tapahtumista ja kerrotaan näistä testausaikatauluista ja siitä, että onko tullut jotain muutoksia lomakkeisiin tai muuten, niin kannattaa seurata sitä aktiivisesti. Ja jos vielä kysymyksiä riittää, niin kuntadata@valtiokonttori.fi, niin sinne kannattaa laittaa ja me kaikki toimia tämän automatisoinnin takana, niihin vastataan. Eli siellä meitä on monta organisaatiota sitten vastaamassa teidän kysymyksiin. Kiitos kaikille osallistumisesta. Tähän webinaariin parhaimmillaan osallistui noin 430 henkilöä sieltä kuntien ja kuntayhtymien puolelta. Ja toivotaan, että löydätte paikalle meidän tuleviinkin tilaisuuksiin. Kiitos kaikille kovasti. Ja nyt me päätämme tämän, ellei sieltä ole tullut vielä uusia kysymyksiä. No itse asiassa, kun minä puhuin, niin oli tullut kysymyksiä, eli minä olin liian nopea tässä asiassa. Onko Tilastokeskus vielä linjoilla, että kysäisen noi muut kysymykset tuosta? Joo, ollaan kuulolla. Kiitos. Eli lähdetään ensin, että mille sektorille kohdennetaan romutukset KKNR-investointierittelyssä? No, jos tuo tarkoittaa sitä, että on taseessa vielä arvoa jollain hyödykkeellä, joka romutetaan, niin sitä ei tarvi mun käsittääkseni laittaa mihinkään, koska se ei ole investointituloa eikä investointimenoa tietenkään, niin eihän se ole muuta kuin tasearvon väheneminen ja sitä ei tarvi sektorille eritellä. Ja mille sektorille kohdentaa omaa työn aiheuttamat lisäykset investointierittelyssä. Oman työn aiheuttamat lisäykset investointierittelyssä. Juu. Tuota pitää vähän miettiä. Mä en uskalla nyt ihan sanoa siihen, etten sano mitään väärin.
Me voidaan tehdä niin, että mä julkaisen tämän sitten usein kysyttyjen kysymyksen kohdalla Valtiokonttorin nettisivuilla, niin sieltä sitten löytyy vastauskin. Ja jos kysyjä haluaa suoraan vastauksen, niin voi laittaa kuntadata@valtiokonttori.fi vielä erikseen tämän kysymyksen. Ja mihin sektoriin kuuluvat tiehoitokunnat? Jos on Y-tunnuksellinen yksikkö, niin sitten Y-tunnuksen mukaisesti sektorille. Ja sitten jos Y-tunnusta ei ole, niin voi tiehoitokunnan kohdentaa kotitalouksille, eli S14. Ja kuuluuko kunnan hakea kautta päivittää sektoritiedot kuukausittain? Joo, siis tuossahan, niin mitä toi nyt sitten tarkoittaa, että hakea päivittää? Varmaan sitä, kun sanoitte, että se CSV-taulukko päivittyy kerran kuukaudesta, eli onko kunnan sitten velvollisuus aina hakea joka kuukausi, mutta luultavasti, jos niitä yksiköitä on tullut uusia, mihin ei ole olemassa sektoritietoja, niin silloin varmaan kannattaa päivittää ne tiedot, mutta jos ne ei ole kuukauden aikana muuttunut, niin sitten ei välttämättä tarvitse hakea automaattisesti joka kuukausi. Joo, nimenomaan noin se on, että kunhan sieltä löytyy ne kaikki siinä raportoinnissa olevat tiedot sektoreittain, niin ei se tarvitse joka kuukausi tarkistaa. Sitten vielä toiminimi. Tilastokeskuksen sektoriluokan ohjeistuksen mukaan voivat kuulua joko kotitalouteen tai yrityksiin. Nyt näyttäisi, että ovat pääsääntöisesti kotitalouksiin. Mikä on ohjeistus? Toivottavasti on hyvä kysymys, mikä tulee johonkin, mikä on usein kysyt kysymykset, koska nyt en osaa tuohon vastata. Laitetaan sekin sinne ja sama asia, että jos kysyjä haluaa tästä suoran vastauksen, niin laittaa kuntadata@valtiokonttori.fi. Mutta nyt nämä on kaikki. Tuolla oli vielä. Minna-Marialta viimeinen kysymys. Pitääkö sisäiset erät olla kohdistettu ja vyörytykset tehty neljännesvuosiraportointia varten? Vyörytyksiä ei kysytä koko NRS:ssä, eli ei tarvitse. Sisäiset erät kysytään, siis toimintamenoihin ja tuloihin kuuluvat sisäiset erät kysytään neljännesvuosittain, mutta ei vyörytyksiä. No niin, kiitoksia mun puolesta taas. Ja oliko tähän viimeiseen kysymykseen kanssa vastattu jo? No sekin vielä sieltä ponnahti. Eli jos henkilösivukulujen sektoritietoja ei esitetä, tällöin tiedot eivät täsmää tuloslaskelmaan. Aura-käsikirjassa lukee, että tietojen täytyy täsmätä tuloslaskelmaan palveluluokka- ja sektoritasolla. Onko tämäkin sellainen, että laitetaan siitä usein kysyttyyn kysymyksiin? No, mä en ymmärrä ihan kysymystä, koska eihän, siis jos ei täsmää kunnan tuloslaskelma, mutta siinähän ei ole sektoritietoa, niin niin tai jos tuo tarkoittaa sitä, että siinä käyttötalous raportointikokonaisuudessa sen täytyy täsmätä, mutta kun ei siinäkään ole henkilösivukuluja sektoreittain, niin ei se toi ei sitten koske sitä kohtaa. Koska niitä henkilösivukuluja ei kysytä sektoreittain missään. Sovitaanko, että henkilö täsmentää kysymystään vaikka sinne kuntadata@valtiokonttori.fi, jos tämä vastaus ei vielä riittänyt. Ja palataan sitten sillä lailla asiaa, että laitetaan sinne usein kysyttyihin kysymyksiin aina näitä.
No nyt ei ole tainnut enempää tulla kysymyksiä, joten me kiitetään kaikkia tästä webinaarista ja jatketaan osan porukan kanssa sitten parin viikon päästä sote-asioilla ja sitten toivottavasti mahdollisimman moni pääsette silloin lokakuun lopussa. Ja tällä välin ollaan yhteyksissä eri kanavia pitkin. Ja tosiaan, jos meidän verkkosivuilla esimerkiksi on epäselvyyksiä tai jotakin ette löydä sieltä, niin laittakaa meille palautetta. Me mielellään välittömästi tehdään sinne erilaisia korjauksia, että ne olisi teille mahdollisimman hyvä tietopankki. Hyvä. Kiitoksia kaikille ja vähemmän myrskyistä päivää sinne eri puolille Suomea. Kiitos.